Ja ensimmäiseksi kiitän teitä. Olen jo 34 vuotta kesärantasaimelainen Saksasta. Ja se on minulle suuri kunnia, että saan esitellä pienen lepileikauksen minun postihistoriallisesta kotiseutukokoelmasta, Rantasaimen postihistoria. Kokoelmani on saksankielinen ja oli jo kansallisessa ja kansainvälisessä näytelmässä. Filatelia ja erityisesti Suomen postihistoria on minun harrastus. Ja kun olen saanut ensimmäiset Rantasaimi-lähetykset käteen, into lähti rakentaa pieni kotiseutukokoelma ja myös postikorttikokoelmaa. Siitä lähtien olen tutkinut Rantasaimen historiaa ja olen etsinyt kaikenlaista Rantasalmelta ja Rantasalmelle lähetettyä postia, kuten esimerkiksi Esifilatian, Kruunu- tai Kitrakunnan posti ja leimakirjeet, kaikki erilaisia postileimoja ja kaikki erilaisia postitaksa, kaikki postitoimissa käytettyä lomakeita ja ynnä muuta. Kun runsaasti materiaali oli kerätty, aloitin näytelykokoelman suunnitelman ja sitten sen rakentamisen. Kun näytelykokoelman aikarajaus oli myös selvä, sitten otsikolehti oli tehtävä ja näin otsikosivu näyttää. Otsikosivu ja kokoelman tavoite ja selitys. Sitten jaottelu, Esifilatelia, postin kuljetus Joroisin postitoimiston kautta 1877 asti ja postin kuljetus Rantasalmen postitoimistojen kautta, ja ne ovat Rantasalmi, Parkkumäki, Rantasalmi-asema ja Kolkon taipale. Rantasalmen maalaiskirjan kantajien reitit ja niiden numeroleimat, Rantasalmen postipysäke, paikoja ja niiden yksiriviset leimat ja postikuljetus Haukiveden kautta. Lopussa tuolla on tieto, missä olen saanut kaikki tiedot. Tämä keräilyalue on ihan mielenkiintoinen, mutta älä pelkä nyt, koska nyt ei ole filatelian kokoontuminen. Katsomme minun kokoelmani vain enemmän rantasaimelainen silmälasian läpi. 440 vuotta sitten, kun kuningas Juhana III on lähetänyt kirjeen Tukholmasta Rantasalmelle, ei ollut postilaitos ja yleinen posti. Koska hallinnollisen kirjeenvaihdon kuljetuksesta vastasivat ennen postilaitoksen perustamista kuningan kuriirit, nämä mies on kuningan kuriiri. Tämä tärkeä kirje, että Rantasalmesta tuli itsenäinen kirkkopitäjä, tuli kuriirin kautta tänne. Mutta takaisin omaan kokoelmaan. Vuodelta 1604-1608 asti Nils Kyll oli Olavinlinnan keskenhaltija ja 30. elokuuta 1605 hän kirjoitti kesken Abraham Mortensonille folkte i Stor Savolax. Stor Savolax oli siihen aikana Mikkelin paikakunnan ensimmäinen nimi, että kaikki ympärivöiden kyljen miehet on tultava Olavinlinnaan vahvistamaan linnan muureja ja torneja. Siksi Rantasalmen miehet, erityisesti myös ne koko maassa hyvin tunnetut sepät Tuusmäeltä, olivat Olavinlinnassa töissä. Tässä on se osoite. Siihen aikana ne kirjoitat näin. Ja tämä on se kirjan loppu ja ennen allekirjoitus. Ja näin se vanha kirje näkyy. Sitten tämä on Nils Kyllin sigil. Ja Pyhän Olivan linnan näitä näin, 1610, siellä on 5 tornit. Tämä torni on tänään vielä nimittäin Nils Kyll-torni on tämä. Ja Olavinlinnan museon hallinto oli hyvin yllättänyt ja ihan kiitollinen, kun ne saivat kopiot minulta.
Mutta tänään on toinen tärkeä vuosijuhlapäivä Suomessa. Ei vain täällä Rantasalmella, koska myös juuri tänään 380 vuotta sitten oli yleinen postin perustaminen. Ruotsin valtakunnan ensimmäinen postitaksa kertoi Tukholman ja Narvan välisen postilinjan kirjamaksu. Tässä on Suomen syntymätodistus, Suomen postin syntymätodistus ja ne ensimmäiset postitoimistot. Tämä linja Narvan asti. Rantasalmelle ei ole tullut postilinjaa. Täällä maalla kulki vain kruunun tai kihlakunnan posti. Tämä kruunun tai kihlakunnan posti oli virkamiesten kirjeenvaihtoa läänien kihlakunnan sisällä. Kirjeet, nämä kruunupostin kirjeet tunnistaa usein meanderkuviosta. Ja tämä meanderkuvio syntyi näin, että ensiksi oli yksi kruunu, kun me olemme Ruotsin valtakunnan, ja sitten kolme erilaisia kruunu, ja sitten oli viide. Se oli, tulimme tämä meanderkuvio. Vuonna 1743, pikuvihan ja Turun rauhan jälkeen, Rantasalmesta tuli rajapitäjä ja monipuolinen keskuspaikka. Monta kartanoa ja sotilaspaikkaa on rakennettu. Yksi niistä kartanoista oli Mariaberg, nykyinen Kupiala, mistä tämä kirje on lähetetty 1760. Tämä kirje, meanderkirje, meni Joroisiin. Ja kruunuvouti ja hovisihteeri Henrik Martini asui Mariabergin kartanossa ja vuonna 1775 hän on lähettänyt myös tämän kirjeen ilman meanderkuvio sinne Vitingelle, sinne Joroisiin. Ja vuonna 1776 Savon rykmentin kirjuri Johan Huchtberg, tuossa on hänen nimi Johan Huchtberg, hän oli kaikki Kolkon taipaleen Kolkon hovin omistaja, on lähetetty tämä kirje. Kotiseutukokoelmaan kuuluu muun muassa vanha kotiseutukartta, kun esimerkiksi tämä kartta, Rantasalmi, Kyrpy, vuodelta 1777. Tämä kartta löytyy Sprengportenin Savon kartastossa. Ja tuo tämä A tarkoittaa, että tuolla oli tämä Savon brigaatin paraatipaikka, täällä missä nyt on meidän kirkon kylä. Ja tämä tuolla on se Pappilanjoki ja Pappila. Toinen elokuuta 1800 Henrik Oliva Unga on lähetänyt tämän kulutuksen Joroisin kirkkoon. Maanmitäjä Henrik Oliva Unga asui siinä aikana vielä Voinsalmen Hirvilahdessa, niin minä olen tutkinut. Ja tässä on hänen, Henrik Oliva Unga, hänen allekirjoitus. Kokoelma kuuluu myös lähetykset, joissa on ohjauskirjain kuin tämä S. Esimerkiksi tämä S tarkoittaa, että kirje vuodelta 1606 on kuljettava Suonenjoelle ja N, tämä on uusia löytyjä, tämä on N tarkoittaa, pitäisi vielä Nilsien kirkon kulutuksia. Nämä on vuodelta vanha lähetyksen Rantasalmelta. Mutta tämä kirje valitettavasti ilman sisältöä ja ilman päivämäärä on kirjokirje, joka on toimitettu seurakunnasta seurakuntaan. Tämä kirje kulki Jorois, Heinävesi, Kärimäki, Säämingen, Rantasalmi, Pieksämäki. Kirjokirjeen erikoiskuljetus tapahtui kruununpostin tai lukkarinpostin kautta. Kaksi tällaista kirjokirjeitä on tunnettu tällä hetkellä Suomessa. Kun Ruotsin vallan aikana
vuonna 1789 yksi ensimmäinen kadetti- ja upseerikoulu oli Rantasalmen Haapaniemessä perustettu, kirjojen määrä kasvoi. Siksi Wilhelm Mauritz Klingspor, Suomessa olevien joukkojen ylipäällikkö ja Haapaniemen kadettikoulun komandantti, määräsi vuonna 1803 postitoimiston perustamisen Joroisissa. Postitoimisto tuli Joroisiin ja ei Rantasalmelle, koska Joroisi sijaitsi postilinjalta Mikkelistä Kuopioon. Tämä kartta vuodelta 1803 näytää ne postilinjat täällä aikana Suomessa. Tämä kirjattu kirje, tämä tuli vuonna 1839 Tukholmasta via Grislahamin, Ollannin kautta, Jonosin kautta Rantasalmelle. Täällä oli raha sisällä, mutta ei ole enää. Vaikka Joroisten postitoimistossa oli jo vuodelta 1812 kyrillinen leima, tämä kirje ei ole saanut kautakulkuleiman. Mutta nämä kirjat on saanut tämän Joroisen kyrillinen leima, tämä. Ja majuri Nandelstad kirjoitti tämän kirjan, oli myös Küngereltsä ja kuulutus ja semmoinen sunnuntaiparaadi juttu. Tämä herra Nandelstad, majuri Nandelstad, hänen hauta löytyy meidän kaunilla hautausmaalla. Menkää vaan katsomaan siellä hautausmaalla. Niin näitä vuonna 1852 ne postitiet Suomessa. Ja yksi postitie tämä Savonlinnasta Rantasalmen kautta Joroisiin. Vuonna 1847 Joroisten postitoimistossa tuli matala suorakaideleima käytöön. Ja tämä 10 kopeikan ehjokuori on Joroisessa leimattu ja on kulkenut Rantasalmen kautta tänne Lappeenrannan kautta Viipuriin. Tämä pieni lähetys kulki myös sama postireiti, mutta Viipurista takaisin Joroisin postitoimistolle. Miksi? Koska siellä oli kirjoitettu työmies ei ole Viipurissa, retour Joroisi. Tämä kirja on vielä sinitöity ja avaamaton. Toinen lähetys on kirja Rantasalmelle, Nyslop. Nyslop on Savonlinna, kyllä te tiedät kaikki. Ja siellä oli Rantasalmi osoite, mutta sitten se postimestari huomaa, hei, Rantasalmi ei ole postitoimisto, pitäisi kirjoittaa Joroisi. Se kulkuu sitten ensin Joroisin postitoimistoa, sitten takaisin Rantasalmelle. Ja tämä kateerausnumero oli muutettu sitten. Tämä surukirja on ihan mielenkiintoinen painotuotelähetys. Tuomari Gustav Alström kuoli Kuppialassa, kuoli siellä hän on haudattu meidän hautausmaalla. Tässä on hänen hautakivi. Ja miksi se on mielenkiintoinen? Se mielenkiintoinen on se reiti, mitä se kulki. Se kulki Kuppialasta Joroisin, se Joroisin postis on vähän ei hyvä näköinen, mutta se on Joroisin. Sieltä postitoimistolta sitten tämä nykyinen viitostie alas Mikkelin kautta sinne Vilmanstrand eli Lappeenranta ja sieltä junalla Lahteen ja Lahdesta laivan kanssa Peijänen yli sinne Jyväskylään. Ja Jyväskylässä postimies huomaa, hei, tämä ei ole Jyväskylässä, en asu nyt Nyslo. Ja sitten tämä kirja kulki samaa reitti takaisin ja Nyslotiin. Koji Gumerus on Gumeruksen kustannustalon perusta. Sen minä haluan sanoa, tämä surukirjan vastaanottajan Kaale Jaakko Gumerus, ja,
oli kirjailija ja Gummerus kustantamon perustaja. Tämä. Ja se toinen juttu, mikä on mielenkiintoinen tästä, on että Ahlströmin perhe myi sen jälkeen, sen kuoleman jälkeen, kun Gustav Ahlström kuoli, myi sen Kupialan kartano Gummeroksen perheelle. Ei hänelle, mutta Gummerus osti sen. Ja se Ahlström perhe myi sen ja sitten muutti Varkauteen. Ja perusti Varkaudessa tämä hyvin tunnettu Ahlströmin tehtaan. Näin on tämä kirjan, tämä lähetyksen historia. Ja tämä painotuoto on myös mielenkiintoinen painotuoto lähetys. Se lähti siellä tämä Lepavirta, se on Lepavirtan leima, postileima. Ja sitten Kesälahti, mutta ei ollut Kesälahtessa, sitten Joensuun, siellä ei löytyi, mutta sitten Rantasalvi. Ja vuonna 1871 nämä 8 penniä postikortit, ne oli käytössä ja postitaksa oli 4 vuotta voimassa. Se on postikortti Rantasalmelta ulkomaille ja täällä sisällä täällä kotimaassa. Koska postin määrä kasvoi valtavasti vuosi vuodelta, Rantasalmi sai 1. huhtikuuta 1877 oman postitoimiston ja oman 2-renkainen leiman. Surukirjan painotuotteen taksa vuonna 1878 5 penniä oli vielä voimassa. Ja tämä on nyt surukirje Olga Johanna Andersin. Olga oli ensimmäinen naisopettaja täällä Rantasalmella. Ja hänen hautakivi löytyy myös meidän kauniin hautausmaan. Kirjataksa ulkomailla oli 25 penniä. Tämä lähetys meni Rantasalmelta laivalla Vilmanstrandiin ja sieltä junalla Helsinkiin ja eteenpäin Turun kautta laivalla Tukholmaan. Joka päivä postileiman päivämäärät oli muutettava ja tästä syystä tuli joskus virheitä, kuten puutuvia tai vääriä tai ylösalaisiin laitettuja numeroita. Se on tapahtunut tuolla puutuu ja joku käsikirjoitus ja tuolla on 6 pitää olla, mutta sitten oli 29, se 6 ylös alaspäin. Ja tämä pieni se leima. Ja se on nyt tämä. Sitten vuonna 1889 ilmestyivät ne ylänurkkaiset postimerkit kyrillisillä kirjaimilla. Nyt pitää olla kyrilliset siellä. Ja Rantasalmi sai tämän päivänä oma uusi leima, se on leimatyyppi 2, tämä kyrillinen leima, niin sanottu venäläisleima. No nyt muutamia lähetyksiä. Toinen painoluokan kirjatuna kirjeen taksa oli 60 penniä ja 60 penniä maksoi myös tämä 9 markkaa vakuutettu lähetys Rantasalmelta Lappeenrantaan. Tavallinen kirje 15 grammaa asti maksoi edelleen 20 penniä. Ja posti Edvanin osoitekortti maksoi 2 markkaa 50 penniä. Tämä on Bagen lähetys Helsinkiin. Ja tämä herra Sulo Niiranen oli viimeinen piipun tekijä Rantasalmella. Miksi näytän tämän kuvan? Koska Bagge on myy piippoja, missä se on pakettipiippoja, Saarijärvellä. Ja 14. tammikuuta 1901
ensimmäinen sottokausin ja Bobrikovin aikana suomalaiset postimerkit eivät ole enää salittua ja uudet venäläistyypillinen kotkamerkit tuli käytöön. Tämä kuva Suomen postimuseosta näyttää Rantasalmen postitoimiston hoitajaa Betty Mölzee ja hänen työkaveri Helmi Brask ja rouva Maria Massinen Puumalan postitoimistosta tarkistamassa ne uudet kotkamerkit tuolla tämä. Nyt. Mitä nyt? Nyt sottokauden aikana alkoi passiivinen vastarinta. Ja kuten lähes kaikki suomalaiset, myös rantasalmalaiset liimasivat kotkamerkit tämä kirjan takana. Ja venäläiset kirjaimet olivat yliviivattu tuolla. Ja kotkamerkit liimattiin myös ylösalaisin. Se syy oli, se tarkoitti, että kotkan veri tulee päähän ja kotka kuoli sen takia. Surukirjeen painotuote paikallistaksa oli 5 penniä edelleen. Ja postikorttitaksa tämä lähetö rouva Lampenille Helsingfors oli 10 penniä. Rantasalmen Lahtenkylän piipun yrittäjä Ukko Pietari eli Pekka Tolvanen on lähettänyt nämä kirjattunat kirjeet vuonna 03 ja 04. Ja samat taksat, samat gramma ja melkein koko samanlainen, sama numero myös tämä R-lipuke. Vain tämä R on toisenlainen. Se on vähän erilainen. Se oli yksi vuosi siinä väliin. Ja tällä sivulla ovat erilaisia vertaukset. Sinettit. Vertakirjan on takana sinettit. Ja tämä sinetti on aina postitoimiston sinetti. Ja tämä sinetti on postin hoitajan sinetti. Tämä on sitten tämä vielä, tämä postitoimiston ja Betty Mölzeen sinetti, oma sinetti. Ja vuodelta tammikuusta 03 lehtien Rantasalmen postitoimisto sai uuden venäläisleiman sinetti, tämä. Se oli sen sotakauden aikana, ne olisi painaa aina enemmän ja enemmän. Ja ensimmäisen maailmansodan puhkeamisen jälkeen kaikki posti oli sensuroitu. Posti Rantasalmelta ja Rantasalmelle oli yleensä sensuroitu Kuopiossa. Tuolla on Kuopion leima ja tämä tuttu, tämä on myös Kuopion sensurileima. Erilaisia sensurileimia oli käytössä. Ja posti Helsinkiin oli yleensä sensuroiti Helsingissä tämä. Joku David Sainen lähetetty Johanta Salmelta tämä kirja. Mutta nyt, kun Suomi tuli 6. joulukuuta 17 itsenäiseksi, uusi aika kaikki muuta voi. Ensi lokakuun 17 tuli Suomi sai omat ja niin sanotut saarismallin postimerkit. Saarismalli, koska Elie Saarinen, syntynyt Rantasalmen pappilassa, on suunnitellut tämän postimerkin, tämä postimerkki. Ja tämä venäläispostimerkki oli vielä vähäksi aikaa käytössä. Sen vuoksi on tämä sekafrankeeraus tämä. Ja sitten heti, kun Suomi oli jo itsenäinen, sen oli tämä kyrilliset kirjaimet poistettu ja sitten syntyi Rantasalmen kolmas leimatyyppi, tämä se on poistettu tyyppi. Myös paketin toimitus jatkuvasti lisääntyi ja virkamien tavarat, kuten maanmitajan kartat, ovat toimitettu vapaa-pakettissa.
taksi maksaa. Se on vapaa paketti. Pakettien lomakehinta oli 2 penniä ja täällä 2 penni postimerkki. Mutta jo vuonna 17 sen jälkeen nousi se of 3 penniä tämä. Tämä on nyt ihan uusi mulle, minun kokoelmalle tämä Express-osoitekortti. Kaupias Hjalmar Barga on saanut rakennuspiirustukset Express-paketissa ennen jouluna 16. Tämä. Ja myös sensurointi Kuopiossa. Postitoimissa käytettiin erilaisia lomakkeita. Esimerkiksi tämä retourkort vuodelta 1893. Vastaanottaja Gräsbeck on vahvistanut kirjeen vastaanottamiseen postitoimistossa. Sen jälkeen retourkort on lähetetty takaisin Haapakoskeen kirjeen lähettäjälle. Ja näillä lomakkeilla vahvistettiin rekisteröityjen postilähetysten toimitus Rantasalmelta, Vaasaan ja Helsinkiin. Tällä lomakkeella Rantasalmen postinhoitaja Ida Tolpo, Ida oli täällä, Ida Tolpo, on vahvistanut, että postitoimisto on saanut 32 grammaa painavan värdekirjeen kuljetavaksi firma Alftan Viipurin. Ja tällä lomakkeella Rantasalmen postinhoitaja on vahvistanut, että osoitusmaksu on suoritettu. Tämä mottakningsbevis tai saantitodistus kulki Rantasalmelta Porvooseen ja Porvoon postikontorissa vastaanottaja Adolf Boman vahvisti, että hän on saanut kirjatunan kirjeen. Sen jälkeen saantitodistus oli lähetetty takaisin rouva doktorinan Lampeenille Rantasalmella. Täälläkin oli tämä sekoitunut, että 4.29. Ei ole, se pitää olla 24. Mutta semmoista tapahtuu siinä aikana. Joo, tämä on. Seuraava mottakningsbevis vuodelta 1891 tuli 250 markkaa rahaa värdekirjien kanssa Oulusta Rantasalmelle ja Henrik Barre on sen vastaanoton vahvistanut. Sen jälkeen tämä saantitodistus oli lähetetty takaisin Ouluun. Vapaakirjasäännösten mukaan vapaakirjaoikeus kuului muun muassa kirkkoherroille ja heidän kirkollisen kirjeenvaihtoon. Tämän asevelvollisuus koskeva vapaakirje vuodelta 1891. Rantasalmelta Tohmajärvelle kirjoitti kirkkoherran apulainen Henrik Johan Tyskä. Näillä kortilla Jäski Rantasalmelle on painettu vapaakirje ja tuolla on vapaakortti, aika molemmat on kortti. Ennen vuotta 1914, kun Rantasalmi sai oman aseman, suurin osa rautateiden rahtista oli kehitetty Mikkeliin ja Pieksämeen aseman kautta. Kun rahti Rantasalmella oli saapunut, vastaanottaja sai ilmoituskortin. Tämäkin kortti oli vapaakortti. Pieksämäki Rantasalmi. Kesällä 1887 nämä ukoisilmoitukset tuli käytöön. Nämäkin oli vapaakortit. Minun kokoelmassa löytyy 6 erilaisia Rantasalmella käytettyä ukkoskortteja. Mutta nyt enemmän muita Rantasalmella olevia postitoimistoja. Vuonna 1914 Savon rata Savonlinnasta Huutokosken kautta Pieksämäellä oli valmistunut. Rautatie kulki 35 kilometriä Rantasalmen alueen läpi.
Rautateiden varrella sijaitsevat kylät Parkomäki ja Kolkon Taipale saivat ensimmäinen marraskuuta 14 pienen asemarakennuksen ja postitoimiston. Ja Parkomäen ensimmäinen postileima oli tämä venäläisleima. Tämä. Kesällä, hetkinen, Parkomäen ensimmäinen jo. Posti kulki heti seuraavan junan kanssa eteenpäin ja ei enää Rantasalmen postitoimiston kautta. Kesällä 18 poistettu myös nämä kirjaimet, venäläiset kirjaimet, kyrillinen kirjaimet. Kolkon Taipale oli toinen pieni asema Rantasalmen alueella. Yhteys Suomen rautatieverkkoon oli hyödyllistä kaikille ja se toi uusia työpaikoja, kuten ratavartijalle Antti Johanna Kuvalle. Hän muutti työn takia Kerimäeltä Kolkon Taipaleelle ja pieni Aunotyttö syntyi vuonna 2021. Vuonna 1929 Kolkon Taipaleen asemalla oli tämä asemaleima käytössä. Kolkon Taipale. Tässä on Kolkon Taipaleen asema, rakennus. Kolkon Taipale postitoimisto oli myös perustettu 1. marraskuuta 14. ja ensimmäinen postileima oli tämä venäläisleima. Ja kesällä 18 oli myös heti poistettu te kirjalliset kirjaimet ja se oli sitten uusi tyypi. Rantasalmi. Rantasalmen pääasema oli rakennettu noin 7 kilometriä kirkon kylästä. Avajaiset oli myös 1. marraskuuta 14 ja tämä postikortti näitä asemaa rakennukseen. Samassa talossa oli tuolla nurkassa postitoimisto. Rantasalmen asema. Samassa talossa ja tämä leima on Rantasalmi AS asema. Ja kyrilliset leimat. Ja uusi on, että tämä on päivämäärä ja 12 A tarkoittaa 12 aamupäivää. Ja tämä on hieman vanha postikortti. Tuolla on täällä näitä, kuin vanha tämä postikortti on. Kesällä 18 leiman kyrilliset kirjaimet poistettu myös ja uusi leimatyyppi oli syntynyt. Ja tässä on myös semmoinen ukoisilmoitus. Nyt näytän tietoja Rantasalmen alueilla oleista 6 maalaiskirjan kantajien postilinjoista ja niiden numeroleimoista. Maaseudun postiolojen helpottamiseksi Suomen senaatti antoi vuonna 1890 luvan palata maalaiskirjan kantojärjestelmään. Postilinjat numeroitiin juoksevasti ja kirjan kantajilla annettiin linjan numero osoittava leimasin, jolla tuli leimata kirjeen kantajan vastaanottamat kirjeet ja kortit. Vain kirjeet ja kortit. Leimasimet olivat aluksi kumista ja myöhemmin metallista. Vuonna 1897 perustettiin Rantasalmen alueella 1. postilinja Teemasaari Rantasalmelle ja maalaiskirjeen kantaja sai leiman numero 206. Ja se on se 1. se on kumileima. Löydän vain ne 1. leimat, koska aika ei riitä. Sitten tämä 1. helmikuuta 1901 perustettiin Rantasalmen alueella 2. postilinja. Se kulki Tuusmäki Kolkon Taipaleen postipysäkeen ja sieltä postitoimistolla Rantasalmella. Maalaiskirjan kantaja sai leiman numero 533. Tällä kartalla näin postilinjan Tuusmäeltä Rantasalmelle. Tämä. Vaikka vain kirjeitä ja postikortteja olisi kuljettava, tämä
ystävällinen maalaiskirjeen kantaja on ottanut vastaan myös tämän paketin. Ei oli painava yksi kilo vain. Ensimmäinen maaliskuuta 01 perustettiin Rantasalmen alueella kolmas postilinja. Se kulki Vaahersalosta Rantasalmen postitoimistolle ja maalaiskirjeen kantaja sai kumileiman numero 538. Vaahersalo posti tämä linja, se on. Hän on ottanut paketin mukaan, mutta se paketti oli vain asiakirjoja, ei oli painava. Tällä kartalla näit nyt tämä. Mutta tällä kartalla näit se seuraava postilinja 609. Se oli perustettu helmikuussa 02. Kulkee Tammenlahdesta Parkkomäelle postipysäkki. Tämä lyhyt matka. Tämä on hieno tämä Neima 609. Ja sitten posti menee ehkä tuolta Tammenlahdesta, missä joku asuu. Ja sitten Parkkomäelle, Parkkomäki. Tämä postipysäkkeleimä ja sitten sieltä Rantasalmen postille. Tämä on hieno loistokappale tämä kappale. Jaha. Ei taas. Ensimmäinen heinäkuuta 04 perustettiin Rantasalmen alueella viides postilinja. Se kulki Mielojärveltä Kiismäen postipysäkkeelle ja maalaiskirjeen kantaja sai leiman numero 8. Hetkinen, tämä on se. Mielujärvin Kiismäelle 813. Ja helmikuun 9. päivää 06 perustettiin Rantasalmen alueelle kuudes postilinja. Se kulki Lahtenkylästä Osikomeen kautta Rantasalmen postitoimistolle ja maalaiskielen kantaja sai leiman 1005. Koko elmassa näytetään nyt tietoja Rantasalmen alueella oleista postipysäkeistä ja niiden leimoista. Postipysäkit ovat toimineet pääasiassa tavallisen kirjapostin välittäjinä ja postimerkien myyjinä, siis tavallaan postin asiamiehinä. Osalle postipysäkeistä on annettu oikeus välittää myös paketteja ja joskus muitakin tehtäviä. Suomen ensimmäiset postipysäkit perustettiin vuonna 1891, mutta ensimmäinen helmikuuta 1901 Rantasalmen ensimmäinen postipysäkki Kolkon Taipale oli perustettu. Heinäkuuta 1912 asti tämä leima Kolkon Taipale oli käytössä. Sen jälkeen tämä uusi kyläleima, niin sanottu kyläleima Kolkon Taipale oli vähäksi aikaa käytössä. Ja ensimmäinen kesäkuuta 27 Kolkonjoki sai postipysäkkeleiman tämä. Ensimmäinen helmikuuta 02 Rantasalmen toinen postipysäkki Parkkumäki oli perustettu. Marraskuun 14 asti tämä leima oli käytössä. Posti kulki Parkkumäeltä Rantasalmen postitoimistolle ja sieltä eteenpäin esimerkiksi Helsinki, Parkkumäki. Kiismäki oli Rantasalmen kolmas postipysäkkipaikka. Se perustettiin 1. huhtikuuta 03. Tämä leima, Kiismäki, näytä vuodelta 1912, että H-kirjaimet oli tuolla jo vaurioittunut. Kaikki näitä vanhaa sen jälkeen oli aina se H oli rikki. Hiltula. Rantasalmen Hiltula oli pieni kylä junaradan varrella. Hiltula sai junapysäkin ja siksi myös postipysäkkipaikan ja oma yksirivinen leima Hiltula. Posti kulki heti seuraavan junan postivaunussa eteenpäin ja Pieksämäen Savonlinnan rautatie kulki tuolloin postivaunu 23 tämä. Vuonna 1917 Hiltula on saanut uuden leiman.
Hiltula, tämä uusi leima. Nyt se H ja U oli leveä, levempi kuin ennen. Hienoa tämä Saarisen mallin ostimme. Kokeilmassa näytän nyt tietoja laivapostikuljetuksesta Rantasalmelle ja Rantasalmeilta Haukiveden kautta. Rantasalmi sijaitsi Haukivedellä ja ennen rautatien käytönottoa vuonna 1914 suurin osa rahti kuljetettiin laivalla Rantasalmelle tai Rantasalmeilta. Laiva Alli, tämä. Laiva Alli omistaa rantasalmelainen Albin Sopanen. Ja tässä on laiva Allin aikataulu vuodelta 1878. Allilaiva kuljetti myös postia luultavasti vuodelta 1890. Nämä laivan nimi, leima Alli oli käytössä. Tämä Alli, Alli. Tuolla oli käsinkirjoitettu Alli. Valitettavasti tähän asti Puutomolle yksi kokonaan lähetys, missä postimerkki on ja leima ja per Alli. Semmoinen. Ja Alli-laiva uposi vuonna 1902 Lapinsaaren lähelle. Laiva Savotar kulki reiti Viipuri via Savonlinna ja myös Rantasalmi Kuopion ja takaisin. Savotar kuljetti rahtia ja postia. Ja tämä sortokauden kielikoodi, tämä sai sen laivaleiman ja kulki Rantasalmelta Savonlinnaan ja edelleen Viipuriin. Vuodelta 1915 höylilaiva Lepävirta kulki reiti Kuopiosta Savonlinnaan ja takaisin. Lepävirta laivalla kuljetettiin rahtia, matkustajia ja postia. Ja kuten näet, Lepävirta laiva tuli myös Rantasalmen Peon saareen laituriin ja on tuonut postia sinne. Kun postia ei ollut postitoimistossa leimattu, sitten lähetys sai tämän laivaleiman. Tämä laivaleima. Se on vähän ylösalaisin, valitettavasti. Ja kun postimerkki oli jo leimattu postikonttorissa, mistä se tuli, sitten lähetys ei ole saanut laivaleiman. Tämä lähetyksen vastaanottaja Bertha Einwald oli neljäs naisarkkitehti Suomessa ja hyvin tunnettu. Hänen perhe asui kesäisin Rantasalmen Peon saaressa. Tämä story oli myös Rantasalmen lehdessä. Lopuksi, eilen oli yrittäjän päivä ja yrittäjän kunniaksi muutama firmakuudet, vanhoja firmakuudet Rantasalmelta. Tämä on Ivanovin kauppa. Semmoinen hänen kirikuori ja tuossa on se viimeinen Ivanovin talo, mikä on nyt vielä pystyssä ja toivottavasti vielä edelleen. Ja Ivanov ja sisällä minä löysin tämän. Milloin se oli rakennettu? Elonen, Tolmanen, Bagbjörn. Apteekari, Viiding oli apteekari täällä. Ja Vihalainen, Hämäläinen, tunnettu nimet, ja Hämäläinen ja Kärkkäinen ja Kinnunen, se on Kolkon taipale. Ja no, lopuksi Aapo Roponen, Rantasalmen talouskauppa. Ja tämä nyt kirkonpitäjän kunniaksi muutamia vanhoja postikoopia lopuksi. Tämä on yksi näkö. Tuolla Kinulanmäeltä sinne kylällä ja tuolla näkyy tein vanha hieno puukirkko, vanha kylä. Se oli näin, tämä puukirkko. Mutta sitten 04 oli avajaiset, tämä uusi siunaminen, tämä uusi kirkko, hieno rakennus. Tämä talo on vielä pystyssä. Vielä, joo. Ja
Nämä on nämä siinä aikana heti tehty postikortit. Louis Sparren Albrecht-taulu ei ole vielä tuolla. Tämä on 04 tehty nämä postikortit. Ja niin oli tämä. Se postikortti lehti 05, joo okei. Okay. Myös ilman Albrecht-taulu. Kiitos, että olette jaksaneet katsoa ja kuunnella. Toivon teille kaikille oikein hyvää syksyä.